Helsingin saksalaisessa koulussa suomen ja saksan kielet sekä kulttuurit kohtaavat. Olemme Suomen vanhin yksityinen kielikoulu, koulu, jossa oppilailla on hyvä olla. Tarjoamme suomalaisen peruskoulun oppimäärän sekä esi- ja lukio-opetusta viihtyisissä, ajanmukaisissa tiloissa Helsingin ydinkeskustassa. Opiskelu tapahtuu sopivan pienissä ja turvallisissa opetusryhmissä. Lisäksi iltapäivisin on tarjolla musiikkikoulua, bänditoimintaa sekä muuta ohjattua kerhotoimintaa. Meillä on pätevät suomalaiset ja saksalaiset opettajat, joiden opastamana oppilaamme voivat oppia pienestä pitäen käyttämään kielitaitoaan joka päivä aidoissa tilanteissa. Saksan lisäksi tarjoamme useita muita vieraita kieliä englannista Venäjään. Meillä oppiminen on helppoa ja samalla oppilaamme voivat kokea luontevasti kansainvälisen ympäristön. Herkullisesta ruuasta vastaa koulumme oma keittiö. Helsingin saksalainen koulu on hyvä vaihtoehto.